Pitkä perjantai. Joo, no se on tuota, no ensinnäkin sehän nyt on tuommoinen niinku hyvä, hyvän tuulen vähän hassuttelu. Hassuttelubiisi ehkä tarkoitettu just siihen, että kun tuota, jengi vaikka pitää hauskaa, niin sinne tuota taustalle. Ja musta oli ihan hauska niinku koukku siihen hakee tuolla sanaleikillä vähän tuota, siihen kulmaa. Ja tietyllä tavalla ehkä sitten se, että tokihan se ryppyreissäkin saattaa olla tuommoinen kärsimysnäytelmä joskus ja aika monestikin kyllä. Tehty tuolla Kaikulla, siinä on Samuel Kovanko on sen on tuota, tuottajana ja Jimmy Pääkalo, kenen kanssa mä oon tehnyt tosi paljon nyt pitkään hommiin. Ja lisäksi siinä on tämmöinen kuin Elinora Tuurilaula Kertsi, joka on kans Kaikun tekijöitä. Ja ehkä mä niin kuin mietin sitäkin kautta silleen just, että varsinkin tälleen, kun on niin kuin vaalit tulossa ja kaikki somet sun muut täyttyy niin kuin enemmän tai vähemmän populistisesta soovasta, niin on kiva käsitellä vähän tämmöisiä, tehdä kevyempiäkin biisejä. Ja tota, mähän on jonkun verran tehnytkin tosta teemasta musaa ja tuntuu, että ne on mennyt aika hyvin ja itsekin sitten miettinyt, että vähintäänkin alitajuisesti se varmaan myös ohjaa siihen suuntaan, että kun ton tyyppiset biisit on mennyt hyvin, niin tulee tehtyä kyllä niitäkin. Ja osittain ehkä taistelin myös sitä tota, mielikuvaa vastaan, että monet ehkä pitää sille, että mä teen pelkästään niin kuin tommosia. Mutta esimerkiksi kaksi viimeistä edellistä singleä, niin kummassakaan ei ole ryypätty yhtään, niin ajattelin, että ehkä voisi olla taas tämmöisen niin kuin biisin aika. Ja toi on mulle ehkä luontainen ja helppo aihealue niin kuin kirjoittaa. Toki mä tykkään myös haastaa itseäni tehdä semmoisista aiheista musaa, mitkä ehkä on mulle vaikeampia sit kirjoittaa semmoisella tasolla, minkä mä itse itseltäni vaadin, mutta tota, tällä jatkan ehkä nyt sitten taas tätä suomalaista pitkää ryyppylaulujen tekijöiden tota, putkea. Raamatullinen kuvasto. Tota, no ensinnäkin se biisihän on nyt on teemaltaan, niin kuin siihen liittyy paljon tätä pitkäperjantai tematiikkaa ja sitä kautta myös niin kuin uskonnollista teemaa ja mä halusin sitten, että se ikään kuin viedään loppuun asti, että käytetään myös tuossa kannessa ja näin niin kuin sitä samaa teemaa. Ja se on tehnyt Timo Pieni huijaus, on piirtänyt sen kanneen. Levy-yhtiö oli sitä mieltä, että ei tällaista kansi laittaa, että tämä suututtaa. Mutta mä totesin heille vaan sen, että jos joku on niin kuin kiihkouskuvainen ja suuttuu näistä mun jutuista, niin se on todennäköisesti kyllä aikaisemminkin lopettanut mun musiikin kuuntelemisen. Mä oon aikaisemminkin tästä teemasta puhunut ja silloin vähän ehkä analyyttisemmin ja nimenomaan sen niin kuin uskonnon merkityksestä ihmisille. Ja mun ehkä oma maailmankatsomus lähtee siitä, että jos sä sanot tai teet jonkun väitteen tai annat jonkun lausunnon, niin sun pitäisi pystyä perustelemaan se mielellään niin kuin todistusaineistolla. Ja sitä kautta varsinkin niin mun suhde uskontoon on semmoinen. Tokihan se nyt ei niin kuin mun omaa elämää niin kuin haittaa, jos joku uskoo, mutta ehkä se mun jopa oma identiteetti perustuu osittain ja aika vahvastikin sille, just tälle, mitä mä sanoin. Että jos sä väität jotain, sun pitää pystyä se perustelemaan. Ja mä koen, että uskonto hyvin harvoin pystyy niitä väitteitänsä todistusaineistoon pohjaamaan. Et sen takia se on mulle ihan mieluinen kohde vähän tökkii. Mä tiedostan sen, että nykyään varsinkin niin kuin ihmiset loukkaantuu hyvin monista asioista, mutta mä koitan pikkasen uudessa siinä vastavirtaa, että mä en ehkä niin kuin pelkää sitä, jos joku myös niin kuin pahoittaa mielensä jostain, mitä mä sanon tai mitä mä teen. Mun mielestä semmoinen yhteiskunta, missä se pelkästään se loukkaamisen pelko ohjaa kaikkeen, niin se ei ole kovin hedelmällinen, koska mä uskon, että kyllä kaikista asioista pitää pystyä puhumaan ja mielellään myös vitsaillakin. Vaihe maailma. No siellä on tietysti paljonkin. Se ehkä se, niin kuin miten mä tuota lähestyn, on se, että toi on semmoinen aihepiiri, mistä mun on helppo kirjoittaa semmoisella tasolla, mikä täyttää ne mun niin kuin laatukriteerit. Toki mä pyrin niin kuin itseni haastamaan yhä enemmissä määrin siinä, että mä kirjoittaisin myös semmoista aiheista, mitkä on mulle ehkä vaikeampia kirjoittaa. Koska mä koen, että semmoista asioita, mitkä on vaikeita, niin ne on usein niin kuin kehittäviäkin. Ja yksi ehkä, mikä lähtee ihan mun niin kuin omista arvoista, niin yksi, mitä mä oon tässä viritellyt, on ehkä tämmöiset niin kuin ympäristönsuojeluteemat, mistä olisi kiva kirjoittaa. Se on hankalaa vaan, ja samat ehkä tietysti yhteiskunnalliset teemat tommoiset. Ne on vaan pikkasen hankalia niin kuin laulun aiheita, jos pyrkii välttämään semmoista niin kuin saarnaavaa mentaliteettia, mikä tietysti helppohan on semmoinen biisi kirjoittaa, missä sä niin kuin saarnaavasti latelet ne sun omat mielipiteet, mutta jotta sinne saisi vähän edes niin kuin mielekkäämpää kerrontatapaa, niin se on aika haastavaa. Ja se on tietysti semmoinen haaste, mitä mä yritän
täyttää, samaten kun mainittiin se uskontobiisi, niin sekin oli semmoinen, mitä mä kirjoitin tosi pitkään, ja mun piti tehdä se silloin jo sille mun ensimmäiselle levylle 2013, mutta en silloin pystynyt vielä semmoisella tasolla sitä tekstiä tekemään, että se jäi silloin tekemättä, ja sitten se pitkään hautui, ja sitten mä sain vihdoin sen sitten vuosi sen jälkeen seuraavalle levylle laitettu. Samaten noin on semmoisia aiheita, mistä mä oon niinku pyöritellyt ja kirjoittanut paljon, mutta en ole vielä päässyt sille tasolle, että niistä valmiit biiseitä tulisi. Tietysti kaikki muutkin isot teemat, niin kuin rakkaus, tällaiset aiheet on semmoisia, mistä mitä mä niin kuin kovastikin niin kuin työskentelen sen kanssa, että pystyisi niin kuin niistä hyviä lauluja kirjoittamaan. Ja toivottavasti jatkossa pystykin. Aiheet, joihin ei koskisi tikullakaan. Kaikkien tekstien pitää jollain tavalla pohjautua siihen mun niin kuin omaan arvomaailmaan ja siihen minuuteen. Mä luulen, että se on varmaan niin kuin kaikille melkein on niin kuin tausta räpissä, niin sen pitää aika vahvasti liittyä siihen niin kuin omaan elämään ja omiin niin kuin näkemyksiin. Että on aika mahdoton. Mä en pystyisi kuvittelemaan, sanotaan ehkä tällä, että mä en pystyisi kuvittelemaan tekeväni semmoista laulua, minkä esimerkiksi rivien välistä välittyvä arvomaailma olisi semmoinen, mitä mä en allekirjoittaisi. Mitään yksittäistä niin kuin sellaista teemaa, niin mä en pysty sanomaan, mikä niin kuin, et en voisi tehdä vaikka autoista tai kalloista. Mutta ehkä just toi, että en pysty tekemään semmoista laulua, minkä niin kuin takana ei pystyisi seisomaan, mikä jollain tavalla ei pohjautuisi mun omiin kokemuksiin tai näkemyksiin. Musiikkivideot. Onhan se tosi keskeinen, ja silleen niin kuin, ehkä jos miettii mun videoita verrattuna monen muun videoihin, niin usein ne videot, jos ei itse niin kuin muusikolla ole niin vahvasti ohjat käsissä siihen, niin silloin ne tahtoo olla sellaisia niin kuin musiikin mainosvideoita, mille ehkä yritetään tehdä siitä artistista jotakin cool tai muuten. Niin kuin. Mä koen, että noin musavideot, mitä mä teen, niin ne on niin kuin itsenäisiä teoksia. Ne ei pyri pelkästään siihen sen biisin niin kuin puffaamiseen, vaan ne on itsessään teoksia. Mä luulen, että niissä on paljolti näkynyt se oma intohimo siihen tekemiseen kanssa. Eihän ne niin kuin budjetit on Suomessa tosi pieniä ja sillä niin kuin budjetilla pelkästään, niin sä et saa kauhean hyvää jälkeä. Se vaatii sit valtavan työmäärän. Ja minä ja sitten toi mun tiimi, kenenkaan nyt on tehty, niin on suhtautunut intohimosti niihin. Ja mä uskon, että sen takia ne on onnistunut niin hyvin ja sen takia ihmiset on pitänyt niistä. Tästä ei tuu. Ne on tietysti silleen niin kuin todettu, että kun niihin suhtautuu intohimoisesti, niin se tarkoittaa sitä, että se oma työmäärä on ihan valtava silloin, mikä niihin menee. Ja tietysti se työmäärä on sit pois kaikesta muusta, musan tekemisestä, biisien tekemisestä, kaikesta. Et mä mielellään tekisin niitä itse ehkä enemmänkin, mutta sit omatkin resurssit on niinku rajalliset siinä. Sitten tietysti levyyhtiöt suhtautuu niihin vähän kylmäkiskoisesti, koska ne kokee, että koska niinku YouTube-striimeistähän ei juuri saa tuloja. Et se raha, mitä niihin laittaa, niin se ei niinku suoranaisesti tule takaisin niiden katselukertojen myötä. Ja sen lisäksi se saattaa vähän myös kannibalisoida sitten näitä Spotify-striimejä, mistä tulee enemmän fyrkkaa. Et jos se olisi musta kiinni, niin mä tekisin niitä enemmänkin, mutta se on aina sitten vähän. Siinä täytyy tietysti kuunnella myös niinku levyyhtiön näkemystä. Ja löytää joku kultainen keskitie sitten sille, että kuinka paljon sitten panostaa sitä omaa aikaa ja niitä resursseja musan tekoon versus sitten videoiden tekemiseen. Suhde alkoholiin. No jos otetaan ensin tuohon omaan suhteeseen, niin totta kai se varmaan menee silleen, että mitä enemmän tulee kilometrejä mittariin, niin ei ehkä omakaan jaksaminen ihan niin kuin samaa ole kuin mitä nuorempana. Toki siis mä tykkään niin kuin bailaa edelleen ja näin, mutta mä kokisin itse kuitenkin olevan niin kuin kohtuuden rajoissa sen suhteen. Ehkä se, mä näen tietysti tietyllä tavalla niin omat biisit niin kuin jatkumana tämmöiseen suomalaisen ryyppilaulujen perinteeseen, mitä on tietysti Irvinit ja muut maineikkaasti ja ansiolla tehnyt pitkään. Mä tykkään myös siitä nimenomaan tuoda sitä toista puolta, mitä mä tässäkin biisissä vähän yritän sinne tuoda sitä, että se ei ole pelkästään sitä niin kuin pilville leijäilemistä, vaan siihen liittyy niin kuin ehkä näiden niin kuin edeltäjienkin teoksissa myös se nurjapuoli. Ja musta tuntuu, että sen niin kuin tietyn synkkyyden hyväksyminen on myös osa sitä suomalaisten suhtautumista siihen alkoholiin. Ja tietyllä tavalla mun mielestä hyvään ryyppylauluun on kiva saada niin kuin myös niitä merkityksiä sisään ja sitä, että niin kuin todettu, että se ei ole pelkästään sitä gloriaa, vaan siihen kuuluu myös se nurjapuoli. Albumi. Sitä on niin kuin aika paljon tietysti tuolla levyyhtiössä puhutaan. Mulla on nyt itsellä sellainen käsitys, että nyt se olisi pikkasen taas kääntymässä takaisin siihen, että niin kuin albumillekin nähtäisi nykyään niin kuin rooli. Ja pitkähän se on ollut sitä, että ei sillä ole niin kuin ollut oikeastaan merkitystä. Että jos niitä albumia on tehty, niin ne on tehty enemmän niin kuin fanien ilokset. Et periaatteessa niin kuin singlen
tekeminen maksaa yhtä paljon kuin sen albumibiisin tekeminen. Ja sitten periaatteessa, jos katsot vain numeroit, niin se voi olla 10-kertainen tai enemmänkin se niin kuin tulovirta, mitä onnistuneesta singlistä saa. Mä itse näen, että albumille kuitenkin on edelleen niin kuin tilaus. Mä en tiedä, voiko mä vähemmistössä tässä ja saattaa olla, että on. Mutta varsinkin niin kuin fanit varmaan haluaisi myös kuulla sellaisiakin biisejä, mille ei välttämättä ole niin kuin samanlaista menestyspainetta ladattu, mitä niin kuin single julkaisu. Ja se on ehdottomasti se niin kuin albumikokonaisuuden vahvuus, että sinne voi myös tehdä semmoisia biisejä, missä se niin kuin kaupallinen menestys ei ole niin tärkeää. Ja nyt niin kuin, jos asiat menee niin kuin haluaisin, että ne menee, niin muutkin suhteellisen lähiaikoina tulisi albumi. Toki on tietysti niin paljon biisejä julkaistu singlenä, että kuinka monta uutta biisiä siellä on, niin se on toinen asia. Mutta kuitenkin haluaisin tehdä albumia ja semmoisen albumin, missä olisi vielä muutama semmoinen biisi, mitä ei ole niin kuin singlenä julkaistu. Hip Hop vuonna 2019. Ensinnäkin musta on hieno nähdä, miten tämmöinen genre, mikä itselle on hyvin rakas ja mitä on ollut pitkään tekemässä, miten se on niin kuin kasvanut ja muuttunut ja ikään kuin niin kuin ajautunut semmoiseen popmusiikin vorteksiin, mikä sitten pyörittää ottaa vaikutteet joka paikasta ja sylkee erilaista tavaraa ulos. Musta se on hienoa, että on tullut näitä uusia sukupolvia, jotka on tavallaan kasvanut tähän suomenkieliseenkin räppiin niin kuin pienestä pitäen sisään. Ja musta on ilo huomata se, että niin kuin genreen löytyy tekijöitä niin kuin nuorista ja siellä on monenlaista niin kuin omaa väylää sitten löydetty. Itse tietyllä tavalla, vaikka niin kuin todettukin, niin on vahvasti niin kuin juuret siellä hiphopissa, niin mä kuitenkin ehkä itse näen itseni tällä hetkellä siinä, että mä en ole ehkä niinkään kiinnostunut siitä, mitä joku Migos tekee. Enemmän mua kiinnostaa ehkä sit suomalaiset, joku Vesala ja tällaiset kirjoittajat, jotka niin kuin tekee makeet poppia sit omista lähtökohdistansa. Ja samalla tavalla mä ehkä itse näen sen, että tässä vaiheessa niin en sano, että hip-hopin saralla kaikki olisi välttämättä niin kuin ulkoisten niin kuin menestysmittarien suhteen saavutettu, mutta ehkä mulle kirjoittaja, niin mä näen itse enemminkin niin, että mä koen sen haasteena, että pystyy niin kuin ikään kuin murtautumaan uloskin niistä genderajoista ja pyrin tekemään semmoista musaa, mikä ei enää välttämättä edes leimallisesti niin sinne ahtaimpaan hip-hop-lokeroon mahtuu. Sanoma konserni. Totta kai mä näen, niin kuin se on musta ihan tervettä, että se niin kuin herättää keskustelu. Jos mä mietin niin kuin itseäni tässä artistin, niin mä koen, että tähän asti esimerkiksi just nämä niin kuin radiot ja niin kuin festivaalit on ollut mulle niin kuin äärimmäisen vaikeita. Siihen nähden, miten suosittu musiikki on, niin se ei ole soinut niin kuin radioissa, enkä mä oon ollut niin kuin isoilla festareilla niissä määrin, mitä mä koen, että se mun suosio oikeuttaisi. Ja totta kai sitten, jos mä katson sitä niin kuin omalta kohdaltani, niin silloin mä näen tuon mahdollisuutena, että tuossa voisi olla keino. Ehkä myös, niin kuin mä oon ymmärtänyt, sanotaan, että pitkään mä ehkä ajattelin niin, että sen suosion pitäisi automaattisesti johtaa niin kuin näihin niin kuin radiosoittoihin ja Ruisrockin päälavoihin sun muihin. Mutta ehkä mä oon siinäkin myös omaa suhdettani pystynyt niin kuin kehittämään sillä tavalla, että mä oon ymmärtänyt, että ei se välttämättä ihan niinkään mene, vaan se menee niin, että mun täytyy jollain tavalla olla näille radioille ja isoille festareille hyödyksi, että heillä on niin kuin insentiivi mut sinne palkata sinne festareille tai ottaa radioon soittoon. Se, mitä mä näen sen omalta kannalta, toi ehkä sit mahdollistaa mulle keskustelut sellaisten ihmisten kanssa, jotka saattaa osata ohjata mua siihen suuntaan, jos ne on mun tavoitteita, niin mitä mun täytyy silloin tehdä, ja sitten se tietysti jää mun päätettäväksi, että haluanko mä tehdä niin. Että mä näen tämän itselleni niin kuin mahdollisuutena tietysti, ja varsinkin niin kuin, kun lähdetään siitä, että kun se mun niin kuin esimerkiksi radiosupportti on ollut aika pyöreä nolla, niin ei mulla ole myöskään mitään hävittävää siinä niin kuin sen suhteen. Mä ymmärrän sen, että jos pelätään, että tulee tämmöinen iso monopoli, niin semmoiselle ihmiselle, joka vastaavasti on sen niin kuin ulkopuolella, niin se saattaa näyttäytyä uhkana, mutta mä en ainakaan vielä ole nähnyt minkäänlaisia merkkejä siitä, että mä olisin esimerkiksi saanut niille biiseille, mitä on tullut, mutta tietysti tämä on niin kuin tuore tapaus, mutta niille biiseille, mitä on tullut Kaikun kautta, niin että mä olisin saanut niille niin kuin enemmän supporttia missään radioissa tai missään mediassa. Niin en vielä ainakaan nähnyt sitä. Totta kai siis en mä voi väittää, että mä toivoisin, että se jollain tavalla näkyisi, mutta. Mä en myöskään sitten ehkä sit tota kautta ajateltuna, niin on vielä nähnyt mitään merkkejä, että se siinä mielessä sulkisi mitään pois.
keltään, joka ei ole. Jos puhutaan vaikka näistä, mitkä on ollut niin kuin tapetilla, just tämä Mika Gabrielin nelosboikotti sun muut, niin se ei varsinaisesti liity tähän, vaan se liittyy siihen, että jos he kokee, että hän tekee kilpailijalle töitä, niin ehkä ei halua sitten supporttaa hän siinä samalla tavalla. Se, että jos me puhutaan niin kuin kaupallisista vaikka radioista, niin musta siinä on aika keskeistä ymmärtää se, että ne on yrityksiä, niillä ei ole minkäänlaista niin kuin kulttuurillista mandaattia edes niin kuin pyrkiä tekemään kulttuuria, eikä myöskään velvoittaa. Et toinen asia on ehkä sitten just yleisradiot, tämmöiset verorahoitteiset tahot, niin siellä varmasti onkin näin, että siellä on niin kuin esimerkiksi saattaa olla uusien nuorien tekijöiden niin kuin esille tuonti keskeinen tavoite, ja se on musta sitten ihan ok, se on ihan eri asia, mutta niin kuin kaupallisesti ajateltuna, niin mä en näe, että pörssiyhtiön niin kuin velvollisuus on vaikka soittaa tasapuolisesti kaikkien musaa. Ehkä noin niin kuin sanottua, niin se, että jos sulla on tollainen niin kuin blokki, joka toimii niin kuin vahvasti jonkun tiettyjen artistien kanssa ja tietyn niin kuin valtavirtamusiikin sun muun kanssa, niin se myös mahdollistaa muille toimijoille tilaa. Et jos sulla on sellaisia toimijoita, joita vaikka tai muusikoita, mitä vaikka Nelonen ei soita, niin silloinhan se on hyvin todennäköisesti, että joku muu kanava niitä soittaa ja tukee. Et eihän tuohon ole mitään yksiselitteistä vastausta, mutta tietysti se on niin kuin mielenkiintoinen tilanne, eikä vähiten sen takia, että itse koen, että tuossa on nyt mahdollisuus korjata niin kuin niitä asioita, mitkä mun niin kuin omalla artistiuralla ei ole tähän mennessä toteutunut kauhean. Rähinä 20 vuotta. Joo, no siis ensinnäkin täytyy sanoa, että kyllä se tietysti se itse keikka, jäähallikeikka oli hieno ja tavallaan niputti tätä niin kuin pitkää yhteistä taivalta. Ja se, mikä tässä on ollut hienoa tässä pätkässä, että on saanut niin kuin omien hyviä ystävien kanssa niin kuin tehdä. Siinä on puolensa ja puolensa. Toki se, että näin, niin kuin, mitä mäkin mainitsin, mitä mä oon kokenut mun niin kuin uralla haasteena, just niin kuin radiot ja itse asiassa muunkin median huomion saaminen, niin osaltaan varmaan on sitten se kolikon kääntöpuoli, että on ollut kivaa ikään kuin, niin kuin puuhastella frendiäkään ja tehdä just niin kuin itseä huvittaa. Ja sitä on saatu tehdä niin kuin pitkä pätkä tässä, ja se on musta niin kuin johtanut ihan hienoihin asioihin, mutta ehkä niin kuin se, että vaikka edelleenkään nyt ei ole millään niin kuin isolla levyyhtiöllä, mutta et ehkä tässä toivottavasti saadaan vähän myös niin kuin lisää apua sitten tuohon tekemiseen, niin kuin, varsinkin niin kuin tietysti Kaikulla on niin kuin hyvä tämä kustantama musan tekopuoli, mistä saa varmasti apua, mutta ehkä myös muun niin kuin sen artistiuden edistämisen osalta sieltä voi löytyä sellaisia resursseja, mitä meillä ehkä niin kuin ystäväporukkana ja levyyhtiönä ei ollut. Mutta hieno taival ja mukava, että jatkuu nyt taas vähän uudessa viitekehyksessä. Trilogia. Se on tietysti niin kuin iso osa sitä omaa niin kuin kasvutarinaa tähän hip-hopin pariin. Noin. Sekä KT että Vretsi on mun hyviä kavereita, me nähdään tietysti paljon ja näin. Enemmän mä oon niinku peilannut sitä ehkä sitä kautta, että miten erilaista se tekeminen oli silloin, koska silloinhan se oli niinku alakulttuuri. Silloin se oli, että täällä Suomessa kuunneltiin yli heavy ja hyvä, ettei vedetty meitä niinku hoppareita, jolla oli leveät housut, niin turpaa, kun toi kadulla käveli. Et se ehkä mulle niinku näyttäytyisi osana sitä kokonaisuutta. Et se on ollut hienoa, että on ollut tekemässä sitä silloin ruohonjuuritasolla, silloin kun se oli pientä ja nimenomaan vähän tämmöinen vastavirtakulttuuri. Niin sitten sitä kautta saa sitten ehkä peilata tätä nykytilannetta ja sitä matkaa sinne. Että se on tietynlainen niin kuin kiintopiste mulle se ihan alku tässä tämän niin kuin suomalaisen hiphopin niin kuin tekijänä ja kuluttajana. Niin että on nähnyt sen koko kaaren, niin se on musta valtava rikkaus. Trilogian comeback. No mun mielestä olisi hauska tehdä kyllä, tietty noin niin kuin pojilla molemmilla omat kiireensä ja näin. Ja ollaanhan me jotain biisejä noille aikaisemmille levyillekin tehty ja vähän nyt pyöritelty sitä ideaa, että olisi kiva tehdä. Mä en itse ole mikään niin kuin valtavan suuri nostalgikko, että jos me tehtäisiin nyt vaikka biisi tai jotain niin kuin keikkoja, niin mä toivoisin silti pystyisi tekemään semmoista musaa, mikä olisi niin kuin relevanttia tässä päivässä, ettei se olisi pelkästään sitä niin kuin nostalgian larppausta, mitä se monesti ehkä nykyään on, kun tuolta kaivetaan näitä dinosauruksia vielä yhdelle rundille ja näin. Et mua ehkä sellainen niin kuin nostalgiakortin pelaaminen ei niin paljon kiinnosta, kuin mitä kiinnostaisi sitten mennä noiden kundien kanssa taas studioon ja katsoa, mitä hauskaa sieltä vois syntyä. Entä seuraavaksi? No nyt tosiaan tulee tää uusi biisi, kevät tehdään tiukasti keikkaa vielä tossa. Kesällä sitten toivomaan intohimoinen perhokalasta ja se toivottavasti saan sitä mahtumaan tuohon kesälle mahdollisimman paljon ja sitten syksyllä taas vastaavasti on niinku rakastanut metsästystä, erityisesti lintujen metsästystä seisovan koiran kanssa, niin sinne on tiukat suunnitelmat jo ja
vähän on semmoinen ajatus, että jos sitä levyä sinne loppuvuoteen saisi puristettua, niin se olisi kiva. Ja sitten olisi ajatuksena se, että tekisi niin kuin loppuvuoteen vielä rundin sitten ennen vuoden.